Niin se... No ala tulla. Ei se ole mörköjä. Just niin, ei se mörköjä. Käy vaan. Tule sinne. Mä otan tämän mukaan. Kato Penttinen, niin sitten sulla käy kusihousa sinne. On kertaa mukana. Pelit ja vehkeet. En minä halua lähteä. Mä lähetän nyt. Penttinen, sulta kysytty mitään. Elää mamoi. Mä oot aina vastaan joka asia. Älä tumma. No okei. Okay. No niin, hyvä. Mä ajattelis tulla ne vahit sinne. Ei se lähtee. Tää menee tulevaisuus pilaa. Se on jo pilaa. Mulla on se teidän kanssa. Pilaa. Viimeinen kertoo oli Mia. Mitä mä?
kiinni. Onko tää ollut kauas? Eikö just mennyt, tule takaisin. Täältä voi olla kyvällä, mikä löytää kunnon lehtiä. Sulle aina. Pieni mammoosi pentti. Missä on jäänyt? Siihen on. Ne jäi katto pyöri. Niin siellä valmi tuolla pyöri. Thank you.
Hyvä sille. On väri mieli, voi paikka. Thank you.
toimistolle tänne. Lähdään etsimästä. Hei, kun... Mä oon kuitenkin.
No Peittisen kanssa tullut säilyttöön. Vielä kun Peittinen vastaa sen. Lähetä etkistä hankkeen. Noni. Mä lähden tuonne, mä lähden tuonne ja mä lähden tänne. Okei. Okay. Noni, tulkaa sitten tähän jonkun ajan päälle. Joo. Joo. No hei. Thank you.
Tämä on ehkä viimeinen kirjoitelmani tapahtuneesta, sillä elämäni on tällä hetkellä hyvin vaikeaa. En tiedä, mistä aloittaisin. En pysty puhumaan asiasta kenellekään. Ehkä ainoa henkilö, joka ymmärtää minua, on tyttöystäväni. Elän epätoivon ja epätiedon vallassa, sillä en tiedä, elääkö hän. Ehkä hän tulee jonain päivänä hakemaan minua.
an every girl's nightmare. I'm gonna have that!